Monlen kaunan kirji mait kirsti paltole challan ja mille alma huvun otsnu plutsiecelogi ovtas manammale suotnju ja mille novella chuakkaldat mas la okta novella just det aina samma naama en suotnju mas mun aikon lohkat ja da ledan tuores peli mahte pirra mi aikon mannat suotnju iku son le liikkustan ofta niiti man namnade Sire ja Sire slädat goda Ivar ja Kari vane min. Ja det är samma locka tanko där slän upp er rekella. Och jag kollar aika allmåhovun tjejtjälog i oftus. Sire är att ni ilos mig hirpma ditt om börre saga kuladettin. Som livet sig ainas addan Sire mahti. Lei han mahte su abba i sida vielja. Voi man suhtas livtsilem, kun mahte livtsi pahta maassat siin kehtsäi. Ja livtsilem storra vehkin sutnie. Muhto na mahte sille jätsäst alluki, toppe otsisis uhtsa siiri livtsilit. Voi. Kun äikki tledje kollan, puhdi mahte muhtun päivi järrat, iku Ivaris livtsi sutni rengosta allan satsi. Ivar lohpidis miehtä tässi. Sun ilivtsi manki lahkai valdan mahte rengan, mutta kaaridan haalidi. Siiri puusui ja njetsui etnäsis, mutta ei vehketan, mahte puhdi Ivari rengan. Hui harve, pärne olmai siiri oini, jos muhtumin kaivu palkkaan alde, tai heke lihtit passamin. Mutta kaafes on ivuosham, sot tuom toukkis vuorasi, ki kehtsäi neitä manjaiteko kiddapussa. Jahke peali rengostallan manja, mahte juurtasis koodiahte, taltele Ivar fitnem sus puorri kova ja nousons miehtäi outus kuuluja, että outlas juuloi kakkasi fiini dit suonjus. Siirike orro juute ku lypsi harjanam sutnje. Iset mulkon nukarra sitko alkus, ikis liukim läipi peutai suhtus. Mutta ta puhuti tussi taas, että siiri juttasi oppa nassi era asi ko mahte. Kimojotala ja iskailet fauru. Mu ipmasi sahtasi tokka rullatuhpat porrilet vela fauru. Outal juu vertsäki lei tjaappasut. Tjärre sotna päivi skaapma mahtelei karvis vulikit sotnjui. Kosondam iidit moriti, iisom vääske ehpidam, iku suviesus ehkidis lipsi norra äämit. Son lei tjorkem daalu äipas tjeskadin. Maittai sahka olep maa son lei hahkam. Ja kuoroda modda ladde kaafti, kaahpire ja puheerake. Son karvudi tjeskis jeuja kaapmagid, kiesai puaski hui tjaappat ja saakasti kolle rohkid kaipisvuollai. Smuretta tjaappes kalsodat. Heivi jätti huipuuris vilkis peski ja valle nähtä kahpiri, mait lei korrom leemetä shinka. Saakka havskes ainutus leidua tuores pelmahte suotnju farru, koda sulkai ruankataalai siitai tjaala ja ohtaskas taalui mätta. Olop mot kuuladetji klassa linje tuoki ja halle mahte takkalle aikku eämiida fitnessit. No, mipa tast, kuule rekkis välla ja i mento puoliski. Mahte moju tala jätsänässi, son arvidi maittua sladdaris olep mot halle. Halloset, farka otsi sedje oaidnit, att det son lei tuodast, ikki tuhkuradda.